Moi. Me ruvettiin yhtenä iltana kavereiden kanssa pohtimaan muumeja. Lastenohjelma, jota joka ikinen lapsi on melkein pakosti jossain vaiheessa elämäänsä kattanut. Yksi parhaista lastenohjelmista, mitä on koskaan tehty. Ja me ruvettiin puhumaan muumien näistä pelottavista asioista. Mä sain siitä idean, että mä teen videon, johon mä kokoan muumeista hauskoja asioita, pelottavia asioita, asioita, jotka ihmetyttää kautta ärsyttää. Aloitetaan eka osiolla Enpä olis arvannut. Mitäs nuo nyt sitten ovat? Näyttävät pilviltä. He lähtevät ulos. Kulta, me elämme maan päällä. Onpa outo eläin. Minä kyllä sanoisin mieluummin, että onpa siinä outo kasvi. Niillä on silmät. Hän tulee tänne päin. Tässä se järvi on. Seuraavaan pätkään mä oon listannut 5 pelottavinta asiaa, mitä tytöt mulle luetteli. Terkkoja vaan sinne. Kiitän teitä. Ensinnäkin videon ideasta ja toisekseen tästä seuraavasta pienestä pätkästä, johon tytöt on tosiaan 5 asiaa listannut, jotka muumeissa heitä pelotti eniten. Anna käsi! Muurahaisleijona! Yritätkö sinä sotkea kuoppani? No en. Minä lähden heti pois. Lopeta heti huutaminen. Säikytät riistani. Oi ei. Katsokaa. Oh. Liian myöhäistä huutaa. Miten iso? Se törmää meihin. Totta, me murskaannumme. Alas! Käykää kaikki matalaksi äkkiä! Alas myy! Jos suljen silmät, minulla ei ole mitään pelättävää. Jatketaan hauskimmilla pätkillä. Ala painua, pövertäjä! Eikä sinun tarvitse pelätä. Jos joudumme suuriin aaltoihin, purjehdimme niiden välistä. Minä löydän aarteita, jos niitä on! Vauhtia! Oikea kuningatar. Niin varmaan. Vaikka sillä ei ole takapuolta. Oletkohan sinä yrittänyt koskaan olla hiljaa? Ehkä en. Pitäisiköhän joskus kokeilla. Minä tulen niiskuneidin mukaan. Tässä tarvitaan hellää ja ymmärtäväistä naista. Minähän olen! Pähkinäkuoressa! Mene pöydän alle. Tästä voi tulla vaarallista. Hullu! Miten voi iskeä kaulimella pöydän alta? Ne ovat muumipeikolle. Hän saa kuoret. Olet varmasti kamalan näköinen, kun kuljet mieluummin näkymättömänä. On. Emme ole vieläkään löytäneet muumipeikkoa. Hän on niin paksu, ettei
jätä minut jo viitoin rauhaan. Kurja olo, minä annan varmaan kohta yleen. Älä vingu! Riittää kun tuuli vinkuu! Olen kulipäänrotta. Minä olen aina pitänyt kovasti kaljuista tytöistä. Onko sinusta hauska herätellä toisia? Totta kai. Tai juuri unta, että asuin vesimelonissa. Huomenta kaikki. Sinä senkin rasvakala. Kello on yli 12. Tyhmää. Jos näkisin sinut, minun ei tarvitsisi kysyä. Sinä puolestasi näytät aina tyhmältä. Sinä olet synnynnäinen narri. Parempi kuin se paksumpi narri. Parempi! Ensimmäinen kysymys. Mitäs lukua minä juuri ajattelen? Samperin tyhmä kysymys. Aika kuluu. No ja... 6. Mikä luku 3 598 765? Oho, No nyt alkaa näyttää tutulta. Seis. Nyt meni liikaa. Anteeksi, voisitteko yrittää toisen kerran? Apua! En minä jaksa kantaa näin painavaa vaimoa. Saari on tuo täplä. missä? Ettei vain ole Kärpäsen kakka. Voi teitä! Muumipeikko, senkin lihava lässykkä. Minä olen keksinyt loistoajatuksen. Jaa. Ruvetaan seurustelemaan. Oh. Minä haluan sinusta heilan itselleni. Hupsista, puu tutisee. Juuret ovat löystyneet tulvasta. Muumipeikon ruuvit ovat löystyneet. Onko tämä ihan normaalia? Istetaan naikkonen alas. Anteeksi, muumipeikko, luulin sinua porsaaksi. Liikettä typerät röhkiät, ruutai sinne päin. Saa laittaa kommenttia. Some tulee alas. Kiitos, että jaksoit kattoo. Se on moi.